Hyvälle kotikokille riittää paistinpannu, terävä veitsi, kunnon leikkuulauta ja paljon tilaa keittiössä. Joskus on kuitenkin mukava, jos on vähän briljeeraamiseen mukavia laitteita. Niitä voi esimerkiksi laittaa pukin konttiin. Tässä mun top 5 parhaat joululahjavinkit. Osa 1. Microblade. Tällainen terävä raastin. Näitä on tullut viime aikoina markkinoille paria erilaista mallia. Näillä lähtee mukavasti limestä kuori. Tai vaikka inkiväärin raastaminen. Sitten mandoliini. Ei ole se soitin, mutta vähän vastaava peli. Tää on siitä näppärä, että tällä syntyy siivut esimerkiksi vokkeihin. Veitsen terotin. Mä itse suosin tällaista puikkoa, mutta mikä tahansa laite, jolla veitsen saa teräväksi, on mun mielestä ihan okei. Seuraavaksi mun ehdoton suosikki. Tällä palaa esimerkiksi crème brûléeseen kullanruskea väri. Vähän sokeria. Kaasu päälle. Kytkin. Parhaat keksinnöt on yksinkertaisia, niin myös tällainen paistoroiske ritilä. Pannaan pannulle öljyä, pihvit. Mä en ainakaan tykkää siivota täällä tätä liedenreunoja, sen takia pannaan tähän ritilä. Kantaa ei voi käyttää sen takia, että silloin pihvit kiehuvat siellä höyryssä. Tästä tulee vesihöyry läpi, mutta roiskeet eivät kuitenkaan ole liedellä. Mun ehdoton suosikki, paistolämpömittari. Oleellinen jokaisessa kodissa, jossa tehdään lihaa. Otetaan juuri ruskistettu pihvi, laitetaan mittari pihvin keskiosaan, säädetään sopiva lämpötila, mä sanoisin 50, jos halutaan medium sisäfilepihvi. Siirretään pihvit uuniin ja nyt voikin lähteä kahville, koska paistolämpömittari piippaa, kun pihvi on valmis. Eli näillä vinkkeillä pukinkontteja täyttämään.